Moikka, mä olen Tiina Autio. Moikka, mä olen Marianne Winter. Tämä on Töihin sieltä podcast ja me ollaan HR-ammattilaisia ja nyt myös työttömyyden kokemusasiantuntijoita. Tämähän on meidän podcastin jo 9. jakso ja no ihan mahtavaa. Tänään meillä on mukana alanvaihtamisen asiantuntijoita, jopa 3 kappaletta. Manuela Norgran, Silja Sandström ja Kristiina Juuso. No miksipäs me Tiina tätä tehdään? No edelleen meillä on se ajatus, että sinä olisit sitten rohkeampi ja itsevarmempi työnhakija ja voisit oikeasti tavoitella sitä, mitä sinä just haluat tehdä. Ja vieläkään ei olla self-help-oppaassa, mutta tämä vertaistuki on nyt aika hyvällä nextillä levelillä, vaikkei sitäkään saisi sanoa. Mutta no sitähän nyt ei pian mennä sanomaan. Niin kerrotaan, mitä ollaan opittu pöydän molemmilta puolilta ja toki ollaan myös itse alanvaihtajia, niin tulee hyvää matskua. Joo, eli alan vaihtaminen on meidän tämänkertaisen jakson aiheena. Kerrotaan siitä, miten oma suunta voi löytyä, mitä haasteita matkan varrella voi tulla vastaan ja annetaan ihan konkreettisia vinkkiä, miten alanvaihdossa voi sitten myös onnistua. Eli kannattaa jäädä kuulolle ja siinäkin tapauksessa, vaikka alan vaihtaminen ei juuri nyt olisikaan ajankohtaista. Monet näistä vinkkeistä sopii ihan tavalliseenkin työnhakuun. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa! Kerrotaanpa sitten seuraavaksi taas, mikä meidän tilanne tässä kohtaa on. Joo, hakeminenhan jatkuu tässä niin kuin aktiivisesti, mutta nyt mitä itse tein, niin otin vielä tuolta Haakaheliasta lisäopinnot HR-järjestelmistä ja niiden kehittämisestä. Ihan vaan, että on jotain mustavalkoisellakin näyttää, ettei vaan aina sano, että on hyvä erilaisten järjestelmien kanssa. Joo, paljonhan tähän työnhakuun liittyy tuommoista todisteluvelvollisuutta, niin toi on varmasti niin kuin tosi hyödyllinen siinä ja varmasti ihan muutenkin tosi hyvä. Mulla kanssa prosesseja on tällä hetkellä useampi käynnissä ja nyt eka kertaa mietin, että onko tullut koustatuksi, eli on ollut haastattelussa, mutta viikon jälkeen ei ole kuulunut vielä mitään. Toisaalta on vähän sellainen toiveikas fiilis, mutta takaraivossa on kuitenkin se tunne, että näitä prosesseja on ollut tässä aikaisemminkin käynnissä ja silti en ole vielä työllistynyt. Ja tällä viikolla muuten pääsin vastaamaan videohaastatteluukin, eli pääsin maistamaan vähän niin kuin omaa lääkettä, niin se oli myös ihan piristävä juttu tälle viikolle. Ja palautettahan me ollaan taas saatu, mikä on ihan mahtavaa. Meillä on sanottu, että me pelataan hyvin yhteen ja tälle meidän aiheelle on ihan oikeasti kysyntää. Ja sitten on kiva, kun on saanut ihan keskusteluitakin aikaiseksi. Ja esimerkiksi edellisestä hyvinvointijaksosta, niin kuulijat aktivoitu myös kommentoimaan, että minkälaisia asioita he tekevät hyvinvoinnin edistääkseen omaa hyvinvointia. Niin se oli mun mielestä aika kiva kanssa. No se oli aika kova ja myös nämä meidän vieraat on antaneet hyvää palautetta, että ollaan oltu heidän kanssa niin kuin samalla aaltopituudella. Ja sitten on ollut makea homma, kun on useampikin laittanut sitä viestiä, että on ahminut viikonlopun aikana kaikki meidän jaksot. Ja mikä sen parempaa palautetta on, että me ollaan pystytty rakentamaan semmoinen podi, missä sitten voi useammankin jakson. Joo, se on kyllä hämmentävää, kuunnella. Että joku jaksaa tätä meidän kälätystä kuunnella niin kuin useamman jakson putkeen, mutta hei, ihan mahtavaa, että näin on. Kyllä, ja pitää olla vähän ylpeä tästä tekemisestäkin. Kyllä pitää olla, että ehdottomasti. Hyvä me. Hypätäänpä sitten meidän aiheeseen, joka on tällä kertaa alan vaihtaminen ja miksi me sitten päätettiin valita tämä aihe, niin hyvä kysymys. Meillä oli ihan toinen jakso piti tehdä tässä kohtaa, mutta rakkaat kuuntelijat oli tätä kovasti toivonut, niin sitten vastattiin tähän kysyntään ja päätettiin tehdä tämä just nyt. Niin ja sitten kun tämä on meitä molempia tosi lähellä, koska ollaan itsekin alanvaihtajia, niin oli hyvä valinta tähän kohtaan. Ehdottomasti ja avataan vähän sitten, että miten tämä meidän oma alanvaihto nyt sitten on oikein tapahtunut. Eli miltäs Marianne tuntuu luopua siitä vanhasta ja aloittaa ihan uudestaan alusta? No tavallaan en mä nyt ihan kokonaan alusta aloittanut, että itse on yli 10 vuotta ollut myyntialalla ja sieltä vaihtanut HR, että paljon sain sieltä niin kuin asioita, mitä vien sitten tonne HR-kenttään ja halusin vaihtaa ihan sillä, että ensinnäkin tiesin, mitä haluan tehdä isona, tähän ne lainausmerkit, ja haluan olla siellä liiketoiminnan ytimessä ja tehdä tavallaan sitä tiedolla johtamista ja mahdollistaa sitä kasvua. Ja se, että on opetellut itse jo tuolla myynnissä niin kuin johtaa sitä omaa työtä, niin kyllä mä sanon, että mä tuon aika kivat
kivat ekstrat sinne HR:n puolellekin, kun pystyn sitten ymmärtämään ihan sen myynnin kautta niitä työtehtäviä. Ja tosissaan tämähän ei ole niin, että heitetään kaikki vanha menemään ja aloitetaan alusta, vaan sitten sieltä pystyy hyödyntämään. Ja oma alanvaihtotarina menikin just niin, että olen tehnyt pitkän uran asiakaspalvelussa ja sitten siinä saanut sitten lisää vastuita, esihenkilöjuttuja ja myyntiä, markkinointia, kaikenlaista niin kuin vähän semmoista niin kuin tukitoimintoa. Ja sitten huomasin, että näähän itse asiassa kasvaa koko ajan nämä osa-alueet ja sitten kun läksin vielä opiskelemaan tradenomiksi, niin sitten huomasin sen, että kyllä se nyt se oma suunta on ja nyt pitää tehdä rohkeasti päätös, että jättää sen vanhan uran taakse ja lähtee sitten uudelle uralle suuntautumaan. Ja minkä takia, Marianne, sulla on just ollut sitten HR? No vähän tuossa sivusin jo sitä, että mulla on vähän samanlaista taustaa siellä, että tosiaan se myynti on ollut vahva elementti ja on ollut sitten esihenkilönäkin useamman vuoden ja esihenkilönä tehnyt paljon HR:ään liittyviä tehtäviä, niin ihan sieltä alkujuuresta loppujuureen asti, niin tämä oli todella luonnollinen polku ja kun on aikaisemminkin jo kouluttautunut lisäopintoja tehnyt esihenkilötyöhön, niin nämä tradenomin opinnot HR- ja esihenkilöpainotteisesti oli täysin luonnollinen polku ja ne tekikin sitten, kun se into on siellä valmiina, niin ne teki hyvin nopeasti sitten pakettiinkin ja kyllä se on mulle semmoinen jatkumo tähän kehittymiseen, niin on nimenomaan tämä HR-pääty. Ja nyt kuulijat, jotka ajattelee, että HR-rekrytointi on eri asia, niin mä ajattelen sen yhtenä kokonaisuutena, että se on yksi osa-alue siellä, sama kuin Tiinakin, niin joo. Ihan vaan selvennän tähän, jos siellä on semmoinen kuulijalinjoilla. Joo, eli itse kanssa ajattelen, että rekrytointi on vahvasti niin kuin osa HR:ää ja sehän mua kanssa niin kuin viehätti tässä HR:ssä, että se on niin kuin tosi laaja kokonaisuus ja siellä voi erikoistua johonkin tai olla sitten generalisti ja hallita niin kuin isoja kokonaisuuksia. Minun viehätti aluksi just se ajatus, että ihmisten kanssa niin kuin tehdään, mikä johtuu sit siitä asiakaspalvelutaustasta ja sitten niin HR:n roolin näen semmoisena niin kuin mahdollistajana ja se, kuka valvoo, että kaikki kohdellaan tasapuolisesti ja puolustaa oikeuksia ja se on sitä ongelmanratkaisua niin kuin parhaimmillaan ehdottomasti, niin siinä on ollut kyllä se viehätys ja kyllä tämä on ihan vienyt mennessään ja tämä on se juttu kyllä, mitä haluan tulevaisuudessakin ehdottomasti tehdä. Juurikin näin. Seuraavaksi meillä on ollutkin ilo saada tähän jaksoon mukaan kokemusasiantuntijoita, josta ensimmäisenä tulee Manuela Norgran. Hän on ollut office-managerina ja nyt tällä hetkellä työnhaussa itsekin. Kuullaan seuraavaksi, mitä Manuela kertoo siitä, että miksi hän on lähtenyt alaa vaihtamaan ja mitä haasteita ja onnistumisia on osunut hänen matkalleen. Yes. Mennään suoraan siis aiheeseen, alanvaihto, niin no, jos mietitään niin kuin isompia teemoja, niin mulla oli varmaan uteliaisuus. Eli en halunnut olla niin kuin elämääni niin, että en olisi nähnyt kaikkia mahdollisia vaihtoehtoja. Ja sitten rohkeus oli myös tämmöinen yksi niin kuin tavallaan isompi teema, mutta sitten ihan konkreettisesti niin oli henkilökohtaisia tarpeita, että halusin viettää enemmän aikaa perheeni kanssa, koska kauneudenhoitoalalla toimin kouluttajana ja sitten matkustin ympäri Suomea ja Pohjoismaita. Että olin aika pitkälti pois maanantaista perjantaihin. Ja sitten tietenkin toi arvomaailma on yksi, mitä rupesin miettimään, että haluanko olla kauneudenhoitoalalla koko loppuelämäni töissä. On haasteita, se on ihan selvä. Ja suurin on tietenkin se, että miten todistaa tässä uudessa valitsemassaan uralla, että olisi pätevä. Eli miten voit siirtää niitä oppimisia taitoja. Ja sitten toinen on tietenkin se, että mitä haluat tehdä. Eli niin kuin aikuisella alkaa se identiteetti olemaan niin kuin sidoksissa sen työminään. Niin sitten pitää tavallaan niin kuin itsensä luoda uudelleen ja uskoa siihen uuteen juttuun. Niin ne on niin kuin niitä haasteita. Ja sitten onnistumisia on tietenkin se, että minähän olen siis tässä onnistunut. Eli olen kauneudenhoitoalalta luonut uutta uraa toimistoassistenttina, johdon assistenttina sekä office managerina, niin mahdollista se on kyllä.
Kiitos Manuela tästä, ja niinhän se on, että tämä alan vaihtaminen ja työn hakeminen on yksi osa sitä elämänpolkua. Joo, ja sieltä voi löytyä uusia haaroja ja voi lähteä kohti uutta, ja siinä on oikeuskin. Ja tässä Manuelan tarinassa oli tosi hyvin tullut esille tämä, että onko vielä jotain, mitä haluaisi nähdä, että se on ohjannut tässä alanvaihdossa. Ja sitten minun kanssa toi arvomaailma, että menee kohti niitä omia arvojaan. Ja ainahan tämä alanvaihto ei ole niin kuin vaan se, että no olisi kiva tehdä jotain muuta tai vaihtaa, vaan joskus siihen joutuu niin kuin pakosta. Ja tällaiseen tilanteeseen on joutunut Silja Sandström, joka on toimistomaailman supernainen. Ja hän kertookin meille nyt sitten, minkälaisia haasteita ja onnistumisia hän on kohdannut omalla matkallaan. Joo, ehkä niin kuin haastavinta oli aluksi löytää ne omat vahvuudet toimistotyössä ja sitten niin kuin sitä alaa, että minne suuntautuu. Koska se oman osaamisen sanottaminen ensin itselle oli se, mistä piti niin kuin ensin aloittaa. Ja mullahan oli tässä mukana uraohjaaja, ja sitten, joka niin kuin oikeasti auttoi tosi paljon sanottaa itselleen sitä, että mitä oikeasti sitten osasi itse. Että se sen niin kuin siirrettävien taitojen hahmottaminen oli tosi tärkeää siinä alussa. Alussa se oli tosi vaikeaa se oppisopimuspaikan löytäminen. Että ei niinku, sitä, mä hain varmaan sen lähemmäs 200 paikkaa. Ja sitten onneksi semmoinen hävikkiruokapalvelu sitten päästi riveihin ja pääsin sitten siellä koittaa siipiä. Ja sitten jotenkin ehkä tällä hetkellä tuntuu tämänhetkisessä työllistymisessä esteenä just olevan se, että jokaisessa rekryssä tulee vähän niin kuin vastaan se, että etsitään sitä Matin paikalle, että identtisellä taustalla ja tittelillä. Niin se, että sitten kun minä itse haen mainostoimistotaustalla oppimilla taidoilla toisen alan tukitehtäviin, niin tuntuu tosi haastavalle tällä hetkellä se, että sitä niin kuin otettaisiin se riski. Että työnantajat tuntuu, että ne pelaa tosi varman päälle, eikä ne uskalla ottaa sitten sitä riskiä, vaikka itsellä onkin omakohtaista kokemusta siitä, että kuin nopeasti sen oman alan oppii siinä sivussa. Ja enhän mä tiennyt siitä mainosalastakaan yhtään mitään ennen kuin mä olin siellä töissä. Ja se, että missä mä olisin ehkä koen onnistumista, niin mä löysin aika nopeasti sen innon siihen toimistotyöhön ja löysinkin ne siirrettävät taidot, mitä hyödyntää toimistomaailmassa. Ja toki tuli sitten kokeiltua vähän kaikenlaista ennen kuin se oma ala löytyi ja just se, missä mä kokisin olevani parhaimmillani. Ja nyt kun se oma supervoima on löytynyt ja vuosien mittaan kirkastunut, niin nyt kun se työhaku on taas ajankohtaista, niin mä haluan nyt sitten just tavoitella just sitä, missä mä tiedän, että mä oon mielettömän hyvä. Ja jatkossakin sitten tehdä niitä toimiston tukitehtäviä, koska niissä itse kokee sen, että pääsee niin kuin aidosti auttaa muita. Kiitos Silja, kun jaoit alanvaihtajakokemuksiasi, ja oppisopimus voi tosiaan olla yksi väylä alan vaihtamiseen. Joo, se on ihan semmoinen, mikä kannattaa ehdottomasti huomioida. Ja tässä Siljan tarinassa oli myös tämä uraohjaaja, mihin itse kiinnitin huomiota. Eli yksinään ei tarvitse jäädä sitä omaa suuntaansa pohtimaan ja sitten voi saada siihen oman osaamisen tunnistamiseen ja niihin siirrettäviin taitoihin sitten myös ihan apua. Niin on, ja siinä just kun löytää ne siirrettävät taidot, niin pystyy kirkastamaan sitä omaa suuntaa, mutta siinä just sitten on ehkä semmoinen sinnikkyys ja usko siihen, että saa ne nimenomaiset tehtävät tai pääsee työskentelemään semmoiseen ympäristöön, mikä ruokkii sitten sitä alanvaihtoa, niin pitää vaan uskoa. Joo, uskoa pitää kovasti ja tässähän päästiinkin taas tähän toimialauskovaisuuteen, mistä me ollaan puhuttu ennenkin. Eli että kaikkihan on kuitenkin loppupeleissä tullut sinne alalle niin kuin jostain, että miksei niin kuin sitten joku muukin voisi sitä oppia sitten. Niin, ja mä todella koen, että se antaa semmoista uutta näköalaa siihen tekemiseen, ja että kyllähän se niin kuin, ja sitten toikin liittyy taas siihenkin, vähän toi toimialauskovaisuus, ja sitten kun mietitään sitä, että just se Siljankin sanoma Matin paikalle, että sitä saatetaan vähän etsiä sokeastikin, niin me ollaan aikaisemminkin Tiina sun kanssa sitä sivuttu sitä aihetta, että se tiimi on todellakin, mitä enemmän siellä on sitten erilaista persoonaa ja taustaakin, niin mä koen, että ne vahvuudet tulee sitä kautta ja tuloskin on parempaa sitten, mitä enemmän erilaisuutta sieltä löytyy. Ja aina puhutaan siitä niin kuin riskinä, että otetaan joku toimialan ulkopuolelta, joltain toiselta toimialalta
mutta eihän se välttämättä mikään riski ole, että sehän voi olla riski siihen, että menestytään paremmin. Kyllä mä koen, että riskien ottaminen on avain onneen niin kuin liiketoiminnassa. No kyllä, että ei sillä, että jäädään siihen mukavuusalueelle pyörimään, niin ei sillä voita. Ja tosissaan kovaa hommaahan tämä alan vaihtaminen on, eli tosissaan ihan tämmöistä oppisopimuspaikkaakin, kun Silja on ollut hakemassa, niin aika kova luku se 200 paikkaa, mitä on hakenut. Niin. On todella, ja sitten kun miettii sitä malliakin, niin luulisi, että vähemmälläkin saisi oppisopimuspaikan. No kyllä luulisi todellakin, ja hei, kuunnellaan sitten seuraavaksi noi Manuelan terveiset alanvaihtajille ja vinkit, mitä hän haluaa meille jakaa. Ensinnäkin niin kun lähdetään siitä, että elämä on matka eikä päämäärä, jolloin niin kun pitää mun mielestä ajatella sitä uranvaihtoa myös niin kun osana sitä elämän polkua. Eli se on niin kun suurin vinkki. Ja siihen elämään tietenkin kuuluu, kun se on sitä matkaa, niin näitä erilaisia niin kuin polkuja, joskus alamäkeä, joskus ylämäkeä. Sitten niin kuin konkreettisia vinkkejä on tietenkin tämä, että se raha tulee sitten niin kuin viiveellä. Että ei kannata mun mielestä heti ensimmäisenä niin kuin vaatia sitä samaa, mitä on ehkä saanut sieltä edelliseltä uralta. Mutta kannattaa luottaa, että se itse työ niin kuin sitten pikkuhiljaa tuo kyllä siihen niin kuin kukkaroon sitä paksuutta. Sitten on niin kuin hyvin myrkyllistä lähteä miettimään, että paljon se naapuri tienaa tai paljon niin kuin kaveriporukassa on käytetty siihen niin kuin urapolkuun aikaa, koska itsehän joudut sitten aloittamaan mahdollisesti jostain assistentin työstä tai tämmöisestä niin kuin matalammalta, vaikka tähtäisit kuinka korkealle, niin vaikka olisit markkinointipäällikkö, niin kuin, tiedätkö, tavoitteena, niin voi olla, että se markkinoinnin assistentti on sulla se ensimmäinen työpaikka, että pääset ylipäätänsä tekemään sitä markkinointia. Konkreettinen vinkki on se, että pitää listata tosiaan ne siirrettävät taidot. Eli esimerkkinä niin, että jos olet ollut vaikka ravintolapäällikkö tai joku ravintola-alalla, niin sieltähän voisi siirtää loistavat asiakaspalvelutaidot tai lisämyynnin osaamisen, YMS, eli mieti itsenne ne taidot, mitä olet oppinut ja mitä pystyt siirtämään. Koska melkein jokaisessa ikisessä työtehtävässä tarvitaan hyviä asiakaspalvelutaitoja, viestinnän taitoja tai arvostetaan lisämyyntiä. Niin tämä on niin kuin, sitten vielä pikkuvinkkinä olisi tällainen niin kuin mielekarttojen ja unelmakarttojen tekeminen, niin löydät sitten jatkuvasti sitä uutta suuntaa, koska voi olla myös niin, että se sun uusi ura ei olekaan se, mitä sä sitten oikeastaan haluat. Ehkä sä haluat palata siihen vanhaan, ehkä sä haluat kokeilla vielä jotain niin kuin kolmatta vaihtoehtoa, että päädytään siihen, että se elämä on sitä yhtä pitkää matkaa, eikä tarvi pysyä siinä yhdessä ajatuksessa, minkä on joskus keksinyt. Kiitos Manuela. Alanvaihto ei tosiaan ihan hetkessä ole sitten valmista ja sitten tietenkin on tärkeää, että ymmärtää sen, että se ei ole niin suoraviivasta se matka ja että ei voi niin kuin kirjata valmiiksi vaikka 5 vuoden tavoitteita, vaan että siinä voi joutua vähän roiskiin sinne sun tänne, että saa sen kokonaisuuden pakettiin, että kerää sitä kokemusta ja että siinä voi kokeilla montaakin juttua, että saa sen. Joo, polku voi olla vähän sellainen siksakkia että se ei ole niin kuin suoraan pisteestä A pisteeseen B. Minusta oli mahtavaa, että Manuela otti tämän rahan esille, eli rahan takiahan sitä töissä lähtökohtaisesti käydään. Ja sitten kun alaa vaihtaa, niin ei voi olettaa, että saa samaa palkkaa, mitä on saanut siinä omassa aikaisemmassa, että jos siellä on ollut niin kuin tavallaan uransa huipulla. Ja jos näin ajattelee, että pitää saada se sama, niin ei ehkä kannata vaihtaakaan, vai mitä? No näin se on, ja sitten jos miettii sitäkin, että kun itse on lähtenyt rakentamaan ja opiskelemaan ja vaihtamaan sitä alaa, niin kyllä tässä niin kuin mennään jo useampaa vuotta. Ja sitten tavallaan, että mä joudun esimerkiksi selittämään aika monta kertaa sen, että miksi mä oon vaihtanut myynnistä HR:ään, koska siinä on merkittävä ero siinä tulotasossa. Niin jotenkin sitä vaan haluaisi nyt lakkaa selittämästä sen. Että mä kyllä tiedän, mitä se vaikuttaa siihen tuloon ja rahaan. Että. Kyllä, näin on. Ja sitä ei pitäisi joutua perustelemaan, että on muitakin asioita kuin se raha. Ja sitten minusta oli hyvä sanotus toi, että raha tulee perässä. Kyllä. Ja älä vertaa itseäsi muihin, että nyt olet aloittanut alusta ja hyväksy se. Juuri näin.
Ja sitten tietenkin se, että kun on oppinut kirkastamaan sen suunnan ja tietää, mitä asioita haluaa, niin oli se sitten niin kuin vaikka assarin tai asiantuntijan paikka, niin siinä pitää pystyä se osaaminen sanottaa mahdollisimman hyvin, että ne ihmiset, jotka on palkkaamassa, niin ymmärtää, että mikä se on, että jos sulla on vaikka nimellistä kokemusta vaikka 10 kuukautta tai sulla on 3 vuotta nimellistä kokemusta, niin millä sä todistat sen, että se sun aikaisempi osaaminen korvaa sen, mitä sulla on vastassa. Joo, toi on kyllä tosi haastavaa ja täytyy oikeasti miettiä, eli miten sitä aikaisempaa osaamista voi hyödyntää. Jos miettii omalla kohdalla tai meidän molempien kohdalla, niin sitten näitä siirrettäviä taitoja löytyy esimerkiksi sieltä asiakaspalvelusta. Esimerkiksi itsellä on tosi opettavaista ollut tällainen reklamaatioiden käsittely ja siinä ollaan ihmisten kanssa niin kuin hyvinkin syvissä vesissä, niin on pystynyt hyvin ammentamaan siitä esimerkiksi siihen esihenkilöiden tukemiseen ja heidän päivittäisiin ongelmatilanteisiin. Kyllä, ja sitten itse jos miettii tuolta myynnin puolelta, niin se data-analytiikka on hyvin vahvasti koko ajan läsnä, koska kaikki tulokset, kaikki mittarit, niin ne on päivittäisessä työskentelyssä mukana. Ja jos miettii HR itsessään, niin se on menossa digitaalisempaan suuntaan ja teknologiat on vahvasti läsnä siellä mukana. Niin mikä sen parempaa kuin semmoinen kaveri, joka on sitten valmiiksi jo siellä data-analytiikan maailmassa ja muussa, niin kyllä mä ajattelisin niitä niin kuin vahvasti semmoisina siirrettävinä taitoina. Ja sitten toinen on nyt tämä niin sidosryhmätyöskentely, niin kyllä se tavallaan, mutta kyllä mä edelleenkin koen, että se mun osaamisen sanottaminen on vieläkin siellä niin kuin lapsen kengissä, koska en ole edelleenkään saanut vakuutettua niitä kavereita ja sitten tässä mitä eteenpäin mennään, niin sitä enemmän oppii sitä sanottamaan. Kyllä ja uskaltaa niinku rohkeammin tuoda sieltä aikaisemmasta niinku historiasta. Itse oli ainakin aluksi aika arka niinku tuomaan sieltä ja jotenkin keskittyi tähän uuteen uraan ja tavallaan, että mitä on tapahtunut sen jälkeen, kun on niinku valmistunut tradenomiksi ja mitä niinku sitten on. Mutta toki se pitäisi ymmärtää, että vahvuushan se on se, mitä sä olet ja koko pakettihan sä olet. Niin ja sitten pitää olla vakuuttava niissä tilanteissa tavallaan, että seisot niiden asioiden niin kuin äärellä ja semmoinen, niin kuin, mitä sulla on siellä taustalla. Vahvasti argumentoit ne asiat niin kuin eteenpäin, että ne oikeasti ymmärretään. Että itse saa olla epävarma niistä vaan asioista. Siis se, että kun siellä on niin paljon hyvää, niin joo, monella on paljon sellaista, mitä ne ei osaa itse sanottaakaan. Ja hei, kuunnellaanpa sitten seuraavaksi Siljan terveiset ja vinkit meille alanvaihtajille. No mun vinkit on sellaiset, että ottakaa kaikki apu vastaan. Siis pyytäkää apua, ei ole niinku mitään, mihin ei niinku kannattaisi kysyä neuvoja, koska se vaatii tosi paljon duunia, että se löytyy se taho, mikä näkee sen potentiaalin sinussa. Ja suosittelen oppisopimuskoulutusta. No mun vinkit on sellaiset, että ottakaa kaikki apu vastaan. Siis pyytäkää apua, ei ole niinku mitään, mihin ei niinku kannattaisi kysyä neuvoja, koska se vaatii tosi paljon duunia, että se löytyy se taho, mikä näkee sen potentiaalin sinussa. Ja suosittelen oppisopimuskoulutuksen kautta niin kuin lähtemistä myös siihen uuden alan, että jos on ihan totaalisesti toinen ala, mitä olet niin kuin aikaisemmin tehnyt, niin kyllä se oppisopimuskoulutus oli niin kuin tosi kiva siinä, että siinä pääsi tosi nopeasti kiinni siihen uuteen alaan. Että sitä mä suosittelen lämpimästi. Ja sitten suosittelen myöskin verkostoitumaan ja pitämään sitten itsestään kovaa ääntä siitä, että uskoo siihen omaan tekemiseensä ja siihen, että oikeasti on niin kuin annettavaa sitten sinne uudellekin alalle. Koulutuksen kautta niin kuin lähtemistä myös siihen uuden alan, että jos on ihan totaalisesti toinen ala, mitä olet niin kuin aikaisemmin tehnyt, niin kyllä se oppisopimuskoulutus oli niin kuin tosi kiva siinä, että siinä pääsi tosi nopeasti kiinni siihen uuteen alaan. Että sitä mä suosittelen lämpimästi. Ja sitten suosittelen myöskin verkostoitumaan ja pitämään sitten itsestään kovaa ääntä siitä, että uskoo siihen omaan tekemiseensä ja siihen, että oikeasti on niin kuin annettavaa sitten sinne uudellekin alalle. Kiitos Silja tästä ja ei muuta kuulkaas kuin verkostoitumaan maan rohkeasti ja vaikka lähettämään niitä Teams-kutsuja ja ottamaan tietty niitä vastaan, että menee erilaisiin tilanteisiin, niistähän niitä ideoita myös rakentuu. No ihan totta ja kannattaa tosissaan ottaa se kaikki apu vastaan, että ei aliarvioida mitään, että joku voi johtaa johonkin ja sitten se taas johtaa johonkin ja näin. Ja edelleen toi oppisopimus on tosi hyvä vaihtoehto, että millä niin kuin aikuisena pääsee uuteen alaan kiinni.
Niin ja vahvasti uskoo siihen, että on annettavaa. Ja ei pidä, niin just, ja ei ole niitä itsestäänselvyyksiä, että niistä pitää päästä niin kuin eroon. Vaan niin, koska kaikki on rehellisiä ja toimeliaita ja muuta. Kyllä. Että just se, että minkä takia sä oot just se ainutlaatuinen tähän hommaan. Ja tälle jos rekrytoijan näkökulmasta ajattelee, niin kyllä mun mielestä se, että on vaihtanut alaa, niin se lisää sitä näkökulmaa ja diversiteettiä, eikä todellakaan tee ihmisestä huonompaa, että jos aikuisena on keksinyt, että mä haluankin tehdä jotain muuta. Et mun mielestä se kertoo vaan siitä luonteesta, että se on ollut rohkea ja se ei ole jäänyt siihen tuttuun ja turvalliseen, että se on oikeasti uskaltanut tehdä ja lähteä niin kuin kohti niitä omia tavoitteita, niin kyllä se mun mielestä on vahvuus. Niin ja työelämäkin, kun se muuttuu koko ajan, niin mitä sen parempaa, kun se on osoitus siitä, että haluaa pysyä kehityksessä mukana ja haluaa itsekin kehittyä siinä, niin sehän on niin kuin kultakimpale. Kyllä, ja voi se olla, että se työelämä vaihtaa alaa tavallaan sun puolesta, että vaikka sä pysyt siinä samassa roolissa, mutta kyllä. Sun pitää pystyä muuttumaan. Ja sitten jos olet alanvaihtaja, niin sulla on mun mielestä paremmat valmiudet siihen, kyllä. Eli alan vaihtamiseenkin on tosissaan tarjolla apua, ja joskus kannattaakin ehdottomasti turvautua coachin apuun. Kristiina Juuso on alan vaihtamisen superasiantuntija ja Alanvaihtajat podcastin host, ja toki itsekin myös alanvaihtaja, eli hän tietää todellakin, mistä puhuu. Kuunnellaan seuraavaksi Kristiinan vinkit onnistumiseen alanvaihdossa. No niin hei, mä oon Kristiina Juuso, generalistien go-to-coach ja alanvaihtajien suurin hype woman, ja minun oma alanvaihtomatka käynnistyi todenteolla tuossa 2022-2023, kun omien vuosien urajumituskailujen kautta päätin lähteä haastattelemaan alanvaihtajia siitä, että miten se alanvaihto oikeasti onnistuu, mitä se vaatii ja miten se voi rahoittaa. Ja olin itse siinä tilanteessa, että koin nousseeni alusta saakka ihan väärään urajunaan ja päässyt urallani sellaiseen mukavaan taloudelliseen tilanteeseen. Ja tavallaan just vuosien kituttaminen opintotuella ei olisi ollut mahdollista, enkä oikein tiennyt, että no mitä tässä edes opiskella ja tarviiko edes, kun mulla oli kuitenkin semmoinen generalistitutkinto tuolta tuotantotaloudesta. Ja Alanvaihtajat podcastin haastattelujen ja omien kokemusten pohjalta mä oon rakentanut oikeastaan tällaisen frameworkin, johon me perustan myös minun työn valmentajana, kun autan urajumissa olevia generalisteja, just kirkastaan sen seuraavan oman jutun ja saamaan sen alanvaihtonsa kunnolla käyntiin. Eli minä näen, että alanvaihdon 3 tärkeintä elementtiä on nämä. Ensimmäinen on niin kuin oman mielen ymmärrys ja hallinta. Alanvaihto on niin kuin semmoinen prosessi ja matka ja vuoristorata jopa, ja se voi kestää vuosia, että sä pääset ikään kuin siihen sinun unelmatyöhön kiinni. Ja siihen liittyy paljon epävarmuuksia, huijariajatuksia, rohkeutta vaativia tekoja, häpeän kohtaamista, ja myös tulee aika hyvin niin kuin olla perillä siitä, että minkälaisten lasien läpi tätä maailmaa katsoo, että minkä uskoo itselleen olevan mahdollista ja minkä ei. Koska loppujen lopuksi meidän ajatukset ja tunteet ohjaa meidän tekoja ja sitä, mitä me ei tehdä, ja mitä olen oppinut, niin alanvaihdossa onnistuminen ei useinkaan tapahdu sen perinteisen avoimien työpaikkailmoitusten vastaamisen kautta. Ja toinen elementti on ajatus siitä, että hei, mulla itselläkin on niinku valtaa päättää, mitä minä urallani haluan tehdä. Minä saan itse päättää, mikä minua kiinnostaa ja innostaa, vaikka en olisi sen alan ammattilainen vielä. Ja saan itse päättää, että minkälaista arkea minä haluan rakentaa, mitä aiempaa osaamista minä haluan hyödyntää, mitä en. Koska se alanvaihto usein just kestää vuosia, niin se aihe kannattaa oikeasti olla sellainen, jota kohtaa jopa tuntee vähän semmoista ehkä pakkomielettä. Ja jos tätä ei tiedä, niin itsetuntemus ja rohkeasti sen seuraaminen, mikä kiinnostaa, vaikka siellä just tulisi sellaisia mielen muttalauseita mieleen, että jos ei tavallaan tiedä, minne on menossa, niin ei ole oikeastaan väliäkään, että mitä seuraavaksi valitsee, mutta täytyy ikään kuin uskaltaa tehdä se valinta. Sen ei tarvitse olla niin kuin lopullinen valinta, mutta valinta on tehtävä, koska 3. elementti, mitä onnistuneeseen alanvaihtoon tarvii, on se, että sulla on niin kuin selkeä ammatillinen brändi suoraan sanottuna. Eli että sä alat oikeasti puhua niistä asioista, jotka sulla kiinnostaa, joista sä haluat oppia lisää. Ehkä se on alkuun vain sun lähipiirille tai työpaikalla.
Alat tutustua ihmisiin, kysyä neuvoja, apua, alat asemoida itseäsi sellaisten asioiden ympärille, joista sä haluat sen sun seuraavan suunnan rakentaa. Ja kun sä alat puhua niistä sinua kiinnostavista asioista, niin sitten sieltä vähän niin kuin karsiutuu pois ne, mitkä ei sitten olekaan niin sellaisia jotenkin syviä. Ja joo, ehkä sä tarvit lisää niin semmoista lihaa luitten ympärille, esimerkiksi just jonkun perusopintokokonaisuuden tai sertifikaattien kautta, mutta tärkeämpää on minun mielestä kohdata se häpeä, mikä syntyy siitä, kun alkaa tehdä jotakin uutta ja viedä niin aidosti sitä sun tietoa, mitä sulla on ihan valtavasti, niin että lähdet viemään sitä aidosti käytännön tasolle. Ja tämä käytännön tekeminen avaa sulle niitä ovia mentoreihin, vertaistukeen, sivutoimiseen yrittäjyyteen, vaikka portfolion rakentamiseen, alan ihmisiin ja uusiin työpaikkoihin jopa. Mutta sellainen luottamuksen rakentaminen on ihan valtavan tärkeää ja alanvaihtajana joudut ehkä tekemään tämän tiimoilta vähän enemmän töitä ja todistaa sen, että sä olet oikeasti motivoitunut, sä tunnet itsesi ja sä ymmärrät, mitä siellä alalla tapahtuu. Että sitä rekrytoivaa esihenkilöä usein kiinnostaa se, että pystytkö ja haluatko se hoitaa niin sen rooliin kuuluvan perustehtävän. Eli ala sellaiseksi ammattikehtaajaksi, vähän tyrkyksi jopa, koska konkreettisia mahdollisuuksia ihan varmasti löytyy. Ja jotta ne mahdollisuudet voi myös löytää sinut, niin se vaatii systemaattista ja pitkäjänteistä työtä. Ja voi olla, että ehkä se joudut ottaa siihen sivuun jonkun työn, jolla sä maksat just laskut, mutta että tärkeämpää on se semmoinen niin kuin tietynlainen eteenpäin meneminen, joten rakenna ympärille myös semmoista tukea ja ota coachausta, mentorointia sen sinun unelman eteen. Toivottavasti näistä on apua sulle ja tsemppiä alanvaihtoon. Kiitos Kristiina. Kristiinan puheenvuorossani enemmän niin kuin toi oma mielen hallinta puhutteli siellä, että pitää pitää se oma pää kunnossa ja sitten mennä sitä omaa suuntaansa kohti ja uskoa siihen. Ja itsehän on se, kuka valitsee ja mitä haluaa ja sulla on siihen oikeus. Ja mua puhutteli myös tämä ammatillinen brändi, eli ala puhua ääneen siitä, mitä haluat. Itse joskus on ajatellut, että aina, ja olen hankkinutkin näitä kaiken maailman koulutuksia, että aina pitää olla joku koulutus tai tutkinto. Että sä voit todistaa, että sä oot niinku pätevä tai kelpoinen niinku johonkin tehtävään, mutta eihän se ole niinku ainoa ratkaisu ollenkaan. No ei välttämättä, mutta tavallaan siis että puhuu siitä omasta henkilöbrändistä ja itsekin on niinku muuttanut ihan linkkarissakin, että on myyntiorientoitunut HR-osaaja. Että sieltä niinku se vahva minä tulee läpi myös niistä ihan perusasioista ja sitten se, että ei se koulutus välttämätön ole, mutta jos miettii esimerkiksi meitä, niin vaikka tradenomin opintoja, niin molemmilla on ollut se selkeä päämäärä siellä taustalla jo, että mitä me halutaan tehdä. Niin esimerkiksi itse olen rakentanut ne opinnot niin, että mulla on siellä se HR, esihenkilötyö, sitten mulla on lisäopintoja markkinoinnista, mitkä kaikki tukee sitä, mitä mä niin kuin teen ja mitä mä haluan tehdä. Eli siinähän pystyy suuntautumaan tosi moneen ja rakentaa sen just sen näköiseksi, kun niin kuin haluaa. Kyllä, ja siellä on valittu tämä HR-polku sitten jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Sitten tietysti yksi näkökulma, niin kuin mikä tässä alanvaihdossa on, että mitä täytyisi myös miettiä, että no miksi sä oikeastaan haluat vaihtaa alaa? Vai voiko olla niin, että sä oikeasti haluat vaan vaihtaa työtä? Ja monethan lähteekin tähän alanvaihtoon niin, että ensin ne vaihtaa työtä ja sitten toteaa, että ei se ollutkaan tässä työssä, tai niin kuin tässä työpaikassa, vaan itse tässä työssä. Ja joskushan sitten ei tarvitse vaihtaa edes niin kuin talon ulkopuolelle, että omassakin talossa saattaa löytyä mahdollisuuksia esimerkiksi muokata sitä omaa tehtävää. Ja kun ilmoittaa, että olisin valmis kokeilemaan uusia juttuja, niin niitähän saattaa olla. Mutta jos ei sano, niin sittenhän niitä ei ole. Niin kyllä, ja sitten lähtee rakentamaan, niin kuin esimerkiksi Manuelankin tapauksessa, niin hän on lähtenyt rakentaa sieltä perustason tehtävistä assistentin roolista, että pääsee sitten nopeastikin siihen omaan tavoitteeseen ja työhön, mitä haluaa tehdä.
Joo, ja sitten saa ehkä näkökulmaa siihen, että onko se työ sitä, ennen kuin sitten käyttää vaikka 4 vuotta siihen opiskeluun ja toteaa sitten, että no ei tämä ole semmoista, mitä mä ajattelin. Ja toki siellä opiskelussakin on niitä mahdollisuuksia, eli se harjoitteluhan on mahdollisuus. Eli lähde rohkeasti siihen uuteen työhön, vaikka olisi niin, että sä saisit helposti sen hyväksi luettua siinä sun omassa nykyisessä työssä, niin kyllä se avaa mahdollisuuksia, kun saat kontakteja ja lähdet oikeasti kokeilemaan, että mitä se työ sitten olisi. No miten sitten alanvaihtaja-asema työnhaussa, niin esimerkiksi miten koet, että onko se piilotyöpaikat ainut vaihtoehto, mitä alanvaihtajalla on sitten? No kyllähän se tietysti varten otettava vaihtoehto on, mutta ei totta kai ollenkaan ainoa mahdollisuus. Eli niin kuin minun puhutteli tämä ammattikehtaaja, jonka itsekin itseksi luettelen, niin ja pitää olla vähän tyrkky. Eli työnantaja mittaa sitä, että haluatko tehdä sitä perustehtävää ja sehän on se huoli siinä taustalla, että kun täällä on paljon osaamista, että mitä jos mä en pysty tarjoamaan kaikkea näitä. Ja sitten se on tavallaan pelästynyt siitä, että eihän meillä ole nyt noin monipuolista tehtävää tarjolla. Mitä sitten, jos se kyllästyy? Mutta onko siitä oikeasti haittaa, että jos on jotain muutakin osaamista kuin sitten sitä, mitä just tässä tehtävässä tarvitaan? Niin kuin tästä on aikaisemminkin sulle, Tiina, puhunut, mutta tämä just, kun sehän on niin kuin vahvuus. Ja sitten jos miettii vaikka sitä rahaa ja palkkatasoa, mikä siinä kyseisessä työssä on, ja sitten sä annat sinne ekstraa, niin sehän on vaan sille yritykselle plussaa. Se on niin kuin jäätävä toi ajatusmalli, mutta joo. Tosiaan siinä sitten niin kuin... Joskushan se tuntuu, että se seinä nousee vastaan, niin kuin siinä työnhaussa, ja alanvaihtaja on vähän erilaisessa asemassa kuin sitten niin kuin ihan normityönhakija. Ja tuosta mä nyt sainkin kiinni myös itsekin, tuli vähän jälkijunassa tämän mun ajatuksen kanssa, mutta sitähän se on ja se voi turhauttaa, mutta mä koen, että alanvaihtajan CV tulee olla niin kuin merkittävästi erilaisempi. Ja siinä ne kohdennukset pitää olla vielä voimakkaammin siihen, mitä siinä ilmoituksessa on niin kuin kerrottu. Joo, ja sitten ehkä se on niin kuin rohkeutta on myös jättää siitä pois asioita, Kyllä. Että mitkä ei ole relevantteja, vaikka niin kuin olisi sulle itselle tärkeää ja sä olet just sen takia sinä, kuka sä olet, kun sä olet vaikka ollut yrittäjä tai sä olet tehnyt jotakin, mitä niin kuin esimerkiksi itse on ja koen, että se on ollut mun iso osa elämää, mutta jos ei sillä ole niin kuin merkitystä tähän työhön, niin en mä voi sitä korostaa niin kuin liikaa. Totta kai voin poimia sieltä jotakin asioita sitten, mitä tässä uudessakin tehtävässä mahdollisesti sitten pystyisin hyödyntämään. Juuri näin. Ja tosissaan alanvaihtoa, jos lähtee ihan opiskelemaan ja aloittaa niin kuin sitä kautta, niin jollainhan se on sitten niin kuin rahoitettava. Ja siihen on tietysti eri vaihtoehtoja. Yksi voi olla tämä, että vaan niin kuin ottaa sitten jonkun työn, millä ne laskut saa maksettua, että pääsee kiinni siihen. Niin mutta tuossa on vielä se, että aikuisopintotuki esimerkiksi silloin, kun me ollaan lähdetty opiskelemaan, niin se on ollut vielä niin kuin olemassa. Että sitten itse on taas tehnyt se niin, että ensin on ollut töissä samaan aikaan ja sitten on käyttänyt sitä aikuisopintotukea, että onhan se ollut. Mutta kyllä mä sanon silti, että korkeakoulututkinto, niin kyllä sen pystyy hyvin tekemään myöskin siinä työn ohella. Joo, kyllä mun mielestä pystyy myös, että toki tietysti ne harjoittelujaksot, että se voi olla niin kuin, että se vaatii ehkä jotain lisäjärjestelyitä tai sitten jos haluaa siihen esimerkiksi sen opparin tekemiseen käyttää sitten jotakin ylimääräisiä vapaita, mutta yleensä ne on kyllä ihan järjesteltävissä, ja tosissaan täältä Kristiinaltahan voit saada apua tämän oman suunnan kirkastamiseen ja tässä meidän jaksokuvauksessa onkin sitten linkki tällaiseen ilmaiseen koulutukseen, minkä pääset sieltä katsomaan. Joo, ja sitten jos mietit sitä alanvaihtoa, niin ideoi se ja käy läpi, että mitä sä haluat konkreettisesti tehdä ja on valmis tekemään töitä sen eteen. Että se ei ole silleen, että puoli vuotta ja pakettiin ja nyt mulla on tää uusi ja nyt mä oon täällä ylemmän tason tehtävissä. No ei todellakaan ole, mutta kannattaa aloittaa kuitenkin heti, eikä vaan jäädä miettimään. Eli jos meinaat vaihtaa alaa, niin aloita se heti. Tänään tosissaan puhuttiin alanvaihdosta. Ja saatiinkin hyviä vinkkejä, että miten tässä alanvaihdossa kannattaa lähteä liikkeelle. Ja tosissaan tärkeää ei ole se määränpää, vaan se matka. Juurikin näin ja kiitos, kun olitte taas kuulolla. Ja antakaa meille tosissaan palautetta. Kerro ideoita, mitä haluaisit kuulla tulevissa jaksoissa ja kerro myös ihmeessä meille sun omista kokemuksista työnhakijana. Ja kenet meidän pitäisi pyytää vieraaksi tai olisitko itse halukas tulemaan vieraaksi? Ja laita meille se 5 tähteä Spotifyssa, jos tykkäsit tästä ohjelmasta ja laita myös kommentti sinne kylkeen ja näin autat sit muita ihmisiä löytämään tämän meidän podcastin. Ja
kuullaan tosissaan sitten taas seuraavassa jaksossa, joka onkin sitten tällainen työnhaun tärppijakso. Eli tarjolla on parhaat vinkkiviitoset niin meiltä kuin asiantuntijoiltakin. Kuullaan taas ensi kerralla. Kuullaan.